Perustavahan hoiti siis meidän perustustyöt täällä näin, ja täytyy sanoa kyllä näin, nyt kun projekti on valmis, niin edelleen aivan huipputyytyväinen olen siihen toimintaan. Ja oli jotenkin niin kuin luotettava homma, kaikki sujuu todella ammattitaitoisesti ja aikataulussa. Ja mulla oli itselle semmoinen hyvin silmiä avaava juttu se, että Perustavan kautta niin tohon heidänkin osa-alueensa saa niin kuin hyvin kattavan dokumentoinnin, ja ollaan sillä lailla 2020-luvulla, että kaikki löytyy, kaikki tiedot on saatavilla. Ja mulla on myös niin kuin vahva luotto heihin siinä, että jatkossakin, jos mulla on jotain tämmöisiä perustustarpeita, niin kyllä mä tiedän, että mihin mä soitan. Kattokaa, siellä se on sokkeli paikoilla.